Eli sit olisi toi tehtävä 6. Siinä piti luoda nämä taulukot ja sitten ne kuvatekstit siihen. Se oli lisää. Taulukko. Sieltä näin. Tosta boksista sain ne tuolla pienemmäksi. Jonka jälkeen tuolta oliko se viittaukset, lisää otsikko, taulukko piti vaihtaa siihen, kun se oli tuossa kuvassa edellisen jäljiltä. Nimesin sen, OK. Sitten maalasin tämän koko homma. Menin tuohon aloitukseen, riviväli, poista riviväli kappaleiden väliltä, jolloin toi poistuu. Sama homma tähän. Sitten oli taas tuolta lisää kuvaluettelo, niin sitten tuli tommonen, se oli taulukko se asetuksessa valmiiksi. Joo, siinä olikin se 6, helppo tehtävä. Jonka jälkeen tehtävä 8 tähän videoon. 8 pitikin tämmönen kutsukirje tehdä. Sitä vaan noin netistä kuva tallennettiin tiedostoihin, liitettiin ylätunnisteeseen. Tabulaattorilla siirrettiin tonne reunaan päivämäärä sinne tosta ylätunniste kohdasta päivämäärä aika. Sitten tässä sisennyksillä tuolta, otas noin pikamerkit pois. Se oli tuolta kappale, riippuva sisennys. Ja silloin saatiin nää järkevästi. Sitten tuohon allekirjoitukseen tämmönen erilainen fontti. 8 tehtävän jälkeen, sitten oli enää esitettävänä tuo 9 tehtävä. Siinä oli 2 kohtaa, tää oli helppo tehtävä. Jep. Hain täältä hain Smart. Joka toimii nyt samalla kupaa. Tuossa on Smart Art, sieltä valitsin. Jätin täältä oikein kehä. Sitten, mistä tästä vielä pystyy mukaan, tuolta lisää muotoa heitettiin sinne. Se oli vähän erilainen tuossa tekovaiheessa, mutta täältä muuta värejä vaihdettiin värit. Sitten tässä oli B-kohta, samalla täältä Smart Artilta. Missä se olisi? Jos lisää Smart Art. Oliko luettelo vai mikä se on? Ei. Hierarkia toi yli. Siellä lisätiin kanssa noita samalla lailla ja väri vaihdettiin. Siinä olikin kaikki tehtävät.